Missä sitä nyt ollaan? Katokkepa ihmiset. Vielä on mökki ja koirat, että tiellähän me ollaan vennissä perkele. Sittenpäs tuohon kameran vähän paikkana. Pottu tässä vähän. No mikä siinä nyt siinä airassa on, saatana? No ei. Eihän tästä tule hevon vittuakaan, saatana. Pyrkkele. Kyllähän sitä oltiin Himalajan Pertin kanssa jo 80-luvulla kalassa. Vittu moto-ongilla veettiin 8 kilosia haukia. Tämä on niinku kevyen ensimmäinen soutuvide. Mitä Taavo? Täältä sitä tullaan, perkele. Perkele! Tuossa joku tuossa takana ehjät nuo tälle, tästä on lähtenyt tuonne aidan pakka pois. Se pitää viiksata, tuohon laitetaan kittiä. Tuo ei vuoja, mutta se saattaa hyvin äkkiä läpi mennä, jos ei se viiksattaa. Saadaan vene sitten. Päässä sitä vennessä niin heittelemään ja kalastelemaan. Kyrpä seisoo ja kevät tulee. Kyllä.